Tervetuloa Kalevalan Neule Kalevalan maailmaan. Kalevala on puhuu taiteen ja taiteilijoiden kautta tänäkin päivänä. Ja Neule Kalevala on syntynyt tällaisen kommunikaation tuloksena. Joten tervetuloa myyttiselle aikamatkalle Neule Kalevalaan. Minä olen muoti- ja tekstiilitaiteilija ja myöskin Kalevala-taiteilija, Feng Shui-konsultti. Mai Niemi. Ja tervetuloa myöskin kaikki kutsuvieraat. Ja kun minä valmistelin tätä esitystä, niin minulle hyvin voimakkaasti pyydettiin niin kuin muistamaan se, että kaikki pitää kutsua. Ja kutsuvieraat ovat hyvin tärkeitä Kalevalassa. Ja tämä oli kyllä mielenkiintoinen juttu, kun viime toissakesänä valmistelin Neule Kalevala kuvaelmaa tuolla Punkaharjulla retretissä. Siellä oli Pohjolan häät ja tuossa sitten valmistellessa sitä Lönnrot tuli vahvasti mukaan mun tajuntaani ja ilmoitti, että et kai sinä häntä jätä kutsumatta. Ja että sinullahan on tuossa tuommoinen runonkeruulaukku, että minä haluan sitten pitää sitä ylläni, koska siihen sitten kerätään nämä uuden Kalevalan runot. Ja näin sitten tapahtui. Ja tässä kuvassa te näette sitten tämän Väinämöisen. Ja Väinämöinen hän antoi meille lupauksen Kalevalassa, että, ja se kuuluu näin. Annapas ajan kulua, päivän mennä, toisen tulla. Taas minua tarvitahan, kutsutahan, kaivatahan. Uuden sammon saattajaksi, uuden soiton suorijaksi, uuden kuun kulettajaksi, uuden päivän päästäjäksi. Kun ei kuuta aurinkoa eikä ilmaista iloa, mitähän tämä oikein mahtosi tarkoittaa? Ja tämä minulle jäi sitten pyörimään mielessä, kun minä olin Lontoossa, opiskelin taidekoulussa. Ja mietin kovasti sitä nuorena pähkäilin, että missä, mitä ovat minut juureni, että mistä tulen, kuka minä olen ja mihin olen menossa. Ja sain käsiini englanninkielisen Kalevalan ja luin sen ja ymmärsin sen täysin. Ja täytyy sanoa, että siitä lähtien olen ollut täysin koukussa. Ja niinpä tein lopputyön aiheesta Kalevala ja sen vaikutus suomalaiseen taiteeseen ja designiin. Ja kun sitten tutkiskelin Lontoon kirjastoissa ja museoissa tätä suomalaista muinaishistoriaa, niin sieltä löytyi aivan ihmeellisiä asioita. Ja se pani minut miettimään, että mikä on tämä näennäisesti niin vähäpätöinen pieni maa, jolla voi olla näin suuri ja merkityksellinen muinaishistoria ja eepos. Ja että suomalainen taide, kirjallisuus, design, arkkitehtuuri, musiikki ja näillä kaikilla on juurensa muinaisessa luonnonuskossa. Ja tämä Finnish Fairy Tale on joka osa Neule Kalevala on suomalais-ukrilainen elävä etnofuturistinen maailma ja löytöretki näille omille juurilleni. Kalevan opettamaan elämäntapaan. Ja se on aika matka suomalaisuuden ytimeen, legendojen tuolle puolelle, aikaan, jota ei voi ajoittaa, sykliseen nyt-aikaan, jossa on myös tulevaisuuden muisti. Ja kun Kalevala on täysin ajaton, niin minä olen päätellyt, että se on syntynyt ennen lineaarista aikaa. Ja sillä on tietysti suuri tehtävä ja se auttaa meitä muistamaan, keitä olimme ja keitä olemme nyt. Ja matka juurille alkaa tästä heräämisestä. Ja kun palasin Suomeen, niin huomasin, että meiltä puuttui kalevalainen ja suomalainen neuleperinne toisin kuin esimerkiksi norjalaisilla ja irlantilaisilla oli. Ja ensimmäiseksi ryhdyin luomaan sitä. Ja
ensimmäinen muotikuvaus olikin enteellisesti tarvaspäässä. Ja sitten tämä lähti niin kuin oikein kunnolla käynnistyi. Perustin Bliss Design Knitwearin 1987 ja sen logossa oli tämä viikinkilaiva. Ja kun odotin poikaa, niin 1989 sen niin kuin alkoi nousta tämä meidän viikinkiaikamme kehon muistista voimakkaasti. Ja syntyi tämä viikinkimallisto. Ja just nyt, kun tämähän on ollut aina semmoinen niin kuin kysymys, että mitä tekemistä suomalaisilla on viikinkien kanssa, mutta nyt arkeologisten kaivausten perusteella, jos olette katsoneet tämän Itämeren suomalaiset sarjan, on niin kuin todistettu, että suomalaisilla ja suomalais-ugrilaisilla kansalla oli valtava merkitys viikinkien itäisen Euroopan valloittamisessa ja siirtokuntien perustamisessa. Ja seuraavaksi nousi sitten tämä shamanien alkuperäiskansien viisaus ja luonnonusko ja tämä muinainen shamanistinen kulttuuri, joka meillä oli. Ja tämä aikamatka meni niin kuin siihen aikaan, jolloin tämä Pohjola oli tämmöinen hyvin shamanien maa, jossa oli shamanistinen usko. Mutta tietysti kaikki muutkin alkuperäiskansat ovat niin kuin vielä tässä luonnonuskossa ja esimerkiksi käyttävät hyvin voimakkaita värejä vaatetuksessaan. Ja sitten seuraavaksi pitikin luoda sitten, tulikin sitten tämä kalevalainen aika, mentiin pidemmälle aikajanalla tai niin siinä vaiheessa vielä niin kuin tavallaan lineaarisella ajalla. Ja mä yhdistyin tähän niin kuin Kalevalaan ja etenkin tähän Sampoon. Ja mietin, että mikä se Sampo on niin kuin tässä ajassa. Ja miten se toimii, että mitä me olemme oppineet tästä Sammon tarinasta. Ja ensimmäisenä luotiin Ilmarinen, jonka tehtävä oli sitten takoa tämä Sampo. Tämä kuva on tuolta Kuhmon Kalevalakylästä, jossa puvustin sitten tämän kalevalaisen henkilökunnan. Ja tässä on tämä itse Ilmarinen. Ja tässä tämä Sammon kaavio syntyi 1998, jonka luonnostelemiseen meni tosi paljon aikaa, koska se piti niin kuin tehdä hyvin tarkasti. Ja sen piti kuvata niin kuin tätä uuden Sammon syntymistä. Ja siinä keskellä on tämmöinen niin kuin risti. Ja en minä sitä sen kummemmin ajatellut, kuin että tämä varmaan kuvaa sitä Sampoa, että Sampo lähtee pyörimään. Mutta sitten kun mä olin Leittiti Kaakalla, olisiko se ollut 2009 tai 10, niin siellä mulle annettiin tämmöinen kaavio yllättäen, jossa sitten oli tämä niin sanottu Andien risti ja sitten ne kaikki selitykset. Että tavallaan se kuvaa tämmöistä niin kuin kokonaisvaltaisuutta ja yhteisöllisyyttä ja elementtiä. Ja voisiko se selittää niin, että ne on sitten nämä Sammon muruset, jotka on kerätty yhteen. Ja niistä sitten versoa uusi kasvu kaikenlainen. Että tämä Sampo lähti niin kuin silloin oikein kunnolla pyörimään. Ja sitten syntyy tämä Kalevala-neule, joka oli tavallaan niin kuin sitten
ensimmäinen naisille tehty, mutta siinä oli sitten kuitenkin tämä alasin, eli tämä, jolla niin kuin tämä naisten sampo sitten taotaan. Ja tuossa on niin kuin niin, tuossa on tuo Ilmarisesta syntyi sitten myöskin neulepusero ja päähineitä, että siinä on tämä alasin. Ja sitten tässä Kalevala-neuleissa on sitten myöskin tämä alasin ja muuta symboliikkaa. Ja sitten myöhemmin tietysti syntyy tämä Aino, mutta tämä Aino kuvaa tätä tarinaa, Ainon tarinaa, josta puhun vähän myöhemmin. Ja sitten yhtäkkiä Väinämöinen ilmoitti, että niin Väinämöinen oli uinut, mutta tajutaan jo siellä Lontoossa, että kyllähän me niin kuin olimme yhtä matkaa koko ajan, niin ilmoitti, että nyt tämä suomalainen kalevalainen neuleperinne on valmis ja nyt lähdetään tekemään sitten jatkojalostamaan sitä. Ja sitten niin kuin kaikki jäi niin kuin silleensä ja kaikki niin kuin muutos tapahtui yhdessä yössä ja sitten lähdettiin luomaan sit, niin kuin uutta aikaa, uutta sampoa. Ja syntyi sitten tämmöinen niin kuin Pohjolan valo tai tämmöinen suomalainen jumalatar-mallisto muutama, jossa tämä tavallaan tämä jumalatar-energia, tämä Terra Feminarum, naisten maa, sitten niin kuin ilmentyi. Et se oli niin kuin aika erikoinen siinä vaiheessa, mutta minähän tein töitä käskettyä. Mutta tämä Terra Feminarum on veenimaa ja sen jälkeen ja tämä naisten maa, tämä muinainen Hyboria, hyvin mielenkiintoista legendaa, johon kannattaa tutustua. Mulla on siitä, olen tutkinut sitä jo tosi pitkään, että jos menet nettisivulle, niin sieltä löytyy sitten tätä tutkimustyön tulosta. Ja sitten tämä oli sitten lähti tekemään tämmöisiä symboleita, mutta tuolloin 2.5. hän se oli sellainen seuraava herääminen, jossa tavallaan niin kuin kaikki nämä symbolit ja muodot ja kuviot ja kaikki mitä näissä tässä perjanneuleissa oli, ne lähti niin kuin lentoon ja irti alustoilta ja niistä syntyi sitten aivan uudenlaisia muotoja. Mutta mulle varmaan avautui niin kuin tämä symbolinen näkökyky, että mulle niin kuin tuli tieto siitä, että mitä nämä kaikki symbolit merkitsevät, että ne pystyy niin kuin merkitsemään ne muistiin. Mutta sitten tämä oli seuraava tämä kertomus tästä niin kuin Väinämöisen paluusta, eli nämä suuret maankit palaa. Mutta Kalevalahan on niin monikerroksellinen teos, että se mikään ei tapahdu niin kuin fyysisesti, vaan se tapahtuu niin kuin meissä, tämmöisessä meidän omassa tietoisuudessa. Eli tämä suuri tietäjä palaa meissä, tämmöiset niin kuin maankit ja elämän niin kuin tämmöinen taianomaisuus liittyy siihen. Ja tämä neule kuvasi tätä tapahtumaa, jossa tuossa sydämen kohdalla on aurinko ja takana on kuu, eli tämä kuu ja aurinko, tasapaino palautetaan. Ja sitten hihassa oli tämmöinen vissakarainen tähti, eli tämä pyhän naiseuden vertauskuva. Ja sitten tuossa edessä oli pyramidi ja kamelin selässä ne lahjat ja kyvyt, niin mä oon ymmärtänyt, jotka vapautuu solumuistista, nämä sammonmuruset, jotka meissä on. Ja sitten me muistamme jälleen, ketä me olemme ja miten tämä
Sampo luodaan. Eli kyllä tässä niin kuin sillain semmoista viisautta ja tietoa on, mutta Kalevala, Väinämöinen, Louhi ja kumppanit haluaa sen niin kuin kertoa tällä tavalla. Kaikki tiet vievät Roomaan. Ja sitten niin, tämä kalevalainen tai suomalainen neuleperinne jalostuu heimovaatteeksi ja syntyy aivan uuden näköisiä irtonaisia ja saumattomia ja liikkuvia ja tämmöisiä aivan erikoisia muotoja näihin. Mutta niissä on kuitenkin sitten nämä luonnonmuodot ja alkuaineet niihin, ja nämä ainekset on saatu tuulivoimasta, vesivoimasta, maavoimasta ja metsävoimasta, eli nämä suomalaiset alkuaineet. Ja tämä Ilmanimpi Veen Emonen on Finnish Feng Shui, eli tämä, itse asiassa tämä Feng Shui hän on tämmöinen niin kuin pohjoisen shamanismin uloke, joka syntyi Kiinassa, tai siis kirjattiin muistiin ylös Kiinassa 5000 vuotta sitten. Sehän on kuitenkin kulkeutunut suomalais-ukrilaisten luonnon kansojen kautta sinne Kiinaan, ja siitä muodostui sitten taoismi, feng shui, kamppailulajit ja kiinalainen lääketiede. Suomessahan, niin kuin, tai täällä Pohjolassa, Kalevalaa laulettiin, ei osattu vielä kirjoittaa, mutta kiinalaiset keksi kirjoitustaidon ja merkitsi niin kuin nämä muistiin nämä luonnosta tekemänsä havainnot. Mutta Feng Shui todellakin tarkoittaa tuulivesi, ja se on edelleenkin luovaa suomivoimaa. Ja myyteillä tietysti on valtava ihmeitä tekevä voima, että me tarvitsemme tämmöisiä kalevalaisia myyttejä, jolla voimme selittää sen tai ymmärtää sen, mitä me emme voi todellakaan käsittää eikä ymmärtää. Ja tässä on Ilmatar Keeppi, joka oli niitä ensimmäisiä, jotka syntyi, joka kuvastaa tätä Ilmattaren energiaa. Ja sitten tässä mukana luomistyössä on tämä Vellamon ja Ahdin väki, joka on hyvin monimuotoinen. Tuossa oikealla on tämä aiempi Vellamo-viitta ja vasemmalla on Veen Emonen ja keskellä on sitten tämä Vedenneito, joka on uusin. Metsävoimaa antaa metsänväki ja se on mukana tässä hyvin, hyvin voimakkaasti auttamassa tässä luomistyössä. Tämä on tämmöistä suomalaista metsämuotia. Ja meillähän on omat metsän kuninkaalliset, Tapio, Mielikki, Annikki, Tellervo ja metsänneidot. Ja onhan se Nyyrikkikin siellä ja kaikki muut metsän henget, joilla on meille edelleenkin erittäin tärkeä merkitys, että me olemme kuitenkin näitä tällaisia luonnonlapsia pohjimmiltamme. Ja louhivoimaa tarvitaan naisvoiman vapauttajana, joka on vieläkin hyvin jollakin tasolla vielä kahlehdittu, että me tarvitaan sitä tasapainoa tässä. Ja sitten tämä Finnish Fairy Tale brändi itsessään syntyy 2010, että mä jouduin niin kuin tavallaan kuoppaamaan tämän neulekalla nimityksen, koska kävi ilmi, että Kalevala Koru oli rekisteröinyt tuotemerkkinsä alle myöskin neuleet, ja he kielsivät minua käyttämästä Neule Kalevalaa nimeä. Mutta me muutimme sitten sen Finnish Fairy Taleiksi. Ja nythän tämä rekisteröinti Kalevalan yksinoikeus on kumottu, että nyt Neule Kalevala on taas päässyt valloilleen. Ja samalla syntyi tuo logo myöskin. Ja Sotkan munien hautominen jatkuu, että tässä kuvassa, joka jostain kumman syystä kuitenkin, siinähän tämä sotkatarhuivi kuvaa sitä sotkaa tai sotkatarta, joka istuu
siinä kivellä tai ilmattaren polvella ja mietiskelee syntyjä syviä ja hautoo niitä munia. Siinä alla rautamuna. Ja sitten näissä neuleissa on myöskin nämä heimotunnisteet, jotka niin kuin vaatteissa, siis kansanpuvussa, kansallispuvussa, muissa on ollut ennen vanhaa muinaispuvussa, ja jota alkuperäiskansalla edelleenkin on käytössä. Ja tämä Neule Kalevala tai Finnish Fairy Tale on niin kuin moderni versio tästä samasta asiasta. Tuossa vasemmalla on kuvattu näitä heimostunnisteita. Otin sen, kun mä vierailin Marimaalla tuolla Joskar Olan museossa. Ja niistä oli aika paljon siellä sit erilaisia tekstiilejä ja vaatteita esillä. Mutta tässä mennään niin kuin tälle uudelle ajalle, jossa tämä heimotunnisteet on sitten semmoisia toisenlaisissa merkityksissä. Mutta kuitenkin sen, että me voidaan niin kuin löytää ja tunnistaa itsemme ja ilmentää tätä suomalaisuutta sillä, miten me pukeudumme. Ja tässä tämä Finnish Fairy Tale pitää sisällään hyvin paljon myöskin kaikkea muita aineksia, mutta Feng Shuin kannalta ehkä voidaan ajatella, että tämä Yin oli tämä Pohjola ja Yang Kalevala ja näiden elementtien kautta, kun ne on niin kuin yhdessä ja kanssaluojien yhteistyössä, niin voidaan sitten saavuttaa uusi luonnon tasapaino. Että ne täytyy olla mukana kaikessa luomistyössä. Ja tässä on sitten kuvattu tätä tasapainoa tässä niin kuin uudessa ilmarisliivissä, jossa tämä neliön sisällä on sitten tämä ympyrä ja siinä on tämä tasapainoristi. Kalevalassa on ilmarin ja pystyy kesyttämään sen sisäiset lohikärmensä ja saada palkkioksi pohjanneidon. Ja mulla on tämmöinen sanonta, että kun nainen syntyy, ritarki ilmestyy paikalle, että yhdessä maskuliininen ja feminiininen. Ja sitten tässä Finnish Fairy Tales, Neule Kalevalassa on aina sitten mukana myöskin mahdollisuus roolileikkiä ja tämmöisen roolileikin kautta voimme turvallisesti tutustua olemukselle eri puoliin. Ja tässä on tämmöinen Maria Magdalenan kanavoima, voi sanoa niinkin, tämmöinen stailaus, joka syntyi yhtenä pääsiäisenä. Pyhä naiseus tässä muodossa. Ja Aino on tietysti hyvin mielenkiintoinen tarina, on ollut paljon esillä, että tämän Kallen Kallan triptyykin myötä, mutta mulle tämä Aino merkitsee sitä, että Kalevalassa Aino joutui, niin kuin, ei hukuttautunut, mutta joutui hukuttamaan naiseutensa ja sen ilon ja vaientamaan oman äänensä suojellakseen koskemattomuuttaan. Eli siinä tapahtui tämä naiseuden ilon hukkuminen. Ja Aino on itsenäisen naisen esikuva. Aino herää oman arvonsa, kun hänen itsemääräämisoikeutensa yritetään häneltä riistää. Että Aino edustaa semmoista syvälle painettua naiseuden ilon kokemattomuutta. Hän ei saanut sitä kokea, koska se häneltä riistettiin. Tavallaan se on niin kuin totuuden miekka ja se niin kuin naiseuden haava on niin kuin syvällä tässä Ainon tarinassa. Tämä viattomuus, pyhä naiseus, se osa meistä, joka ei ole kaupan. Ainon tarina sivuaa kuningas Arthurin Excaliburin, eli tämän totuuden miekan hukkumista. Ja sitä pitää hallussaan järven haltijatar, Lady of the Lake. Keltien uskomuksen mukaan miekka nousee järvestä, kun aika on valmis. Ja sama koskee tätä aurinkokiekkolegendaa. Ja Sampo on niin kuin osa tätä samaa legendaa.
että nyt tämä Sampo nousee ja tuo mukanaan myöskin sitten naiseuden ilon kokemuksen tai mahdollistaa. Ja Kalevalahan on sinällään niin kuin täysin ajaton ja nyt tarina, mutta siinä on sitten tämä Neule Kalevalassa tämä ainoa evoluutio. Eli tuossa toi punainen leikki, se viaton Aino ja Aino metsässä ja sitten tämä pyhän naiseuden hukkuminen. Ja tuossa oikealla alhaalla on sitten tämä uusi Aino, joka uudesti syntynyt. Aino syntyy uudestaan koko ajan ja evoluutioituu ja tulee tietoisemmaksi omasta arvostaan. Tämä vasemmanpuoleinen kuva kertoo sitä hetkeä, kun Aino on siellä rannalla ja astuu sinne veteen ja hukuttaa sen oman naiseutensa, että hän on hyvin surullinen tässä. Mutta mun mielestä tämä hyvin kuvaa tätä hetkeä. Mutta sitten nämä modernit kalevalanaiset on sitten itsenäisiä ja ylväitä ja kantaa näitä heimovaatteita esimerkillisesti. Tässä on uusia kuvia niistä. Ja sitten tämä Neule Kalevalan Pohjolan Amazonimallisto esiteltiin Helsinki Fashion Weekillä muutama vuosi sitten. Ja tätä modernia metsäläisyyttä mä oon vienyt maailmalle. On ollut erilaisissa lehdissä ja näyttelyssä ympäri maailmaa. Ja tätä myydään myöskin Sveitsissä, Suomen lisäksi Englannissa ja USAssa. Ja seuraavaksi on tulossa Helsinki Fashion Week 2023, johon mulla on aivan valtava kunnia päästä mukaan edustamaan suomalaista kestävää muotia. Ja tässä on malleja muotipuutarhamallistosta, jossa on nämä luonnonmuodot ja luontoyhteys. Se luontoyhteys on niin tärkeä meille, että se on meidän kallein aarre, että meillä on sellainen, koska sittenhän meillä on myöskin yhteys omaan sisäiseen luontoomme ja sisäiseen ohjaukseen, että seisomme vakaammin omilla jaloillamme. Ja sitten retretissä esittelin tosiaan tämän uuden modernin kansallispuvun, jos siellä Pohjolan häissä, jossa nämä häävieraat esittelivät sen sitten tällaisessa muotikuvailmassa. Siinä oli Saimi ja Johanna ja Michel Careen mukana ja monia monia muita auttamassa. Aivan ihmeellinen kalevalainen energia oli mukana, että se oli aivan täysin taianomainen tapahtuma. Ja sitten tämä Neule Kalevala Finnish Fairy Tale jalostui tämmöiseksi taikavaatekaapiksi, joka on moderni kansanpuku samalla periaatteella. Sopii kaiken kokoisille, kaiken ikäisille, joka sesonkiin, joka vuoden aikaan, joka tilaisuuteen. Ja kaikkia osasia voi yhdistellä keskenään. Mutta se perusidea on se kansanpuku, joka oli ihmisillä ja naisilla oli se yksi ainoa vaatekerta ja sitten sitä niin kuin muunneltiin erilaisiin asustein ja kuruin joka tapahtumaan ja tilaisuuteen ja vuoden aikaan. Ja sitten tästä taikavaatekaapista löytyy heimokorut, hiusasusteet erilaiset, taikaviitat. Kaikki on todella yksi koko. Että ne mahtuu sitten niin kuin melkein joka kokoisille. Ja sitten uusin on tämä loitsukorusarja, jossa tämä moderni loitsuperinne, kalevalainen loitsuperinne on jalostettu moderniin muotoon. On lempionnia, sampoonnin korut ja sitten kattaustuotteet, jotka toimivat sitten niin kuin rakkauden ja vaurauden aktivoijina
hyvinä loitsuina, jotka voi pukea päälle. Ja sitten on myöskin Pohjolan häät-mallisto. Tässä on tämmöinen niin talviset häät. Ja sitten retretissä oli sitten kesähäät. Ja sitten mulla on tämä Kalevala-kauppa tuolla Helsingin Senaatin torilla Vokin talossa, joka on vuodelta 1763 siinä Katarina kadulla, ja jossa myydään niin kuin suomalaista design- ja taidekäsityötä, monen eri tekijän työtä, mutta se henki on niin kuin Kalevalaa, että ne on Kalevalan inspiroimia. Ja Kalevala, neule Kalevalan merkitys on olla muutoksen naisvoima. Että tämmöisellä kalevalaista viisaudesta ammentilla tarinalla on syvällinen rooli muutoksen katalysaattorina, ja joka myöskin yhdistää meidät jälleen luontoon. Se toimii perinteisen ekologisen tietämyksen ja ekososiaalisesti kestävien elämäntapojen välittäjänä, naisjohtajuuden vahvistajana ja naisten voimaanottajana. Sanotaan, että naiseuden, koska onhan se meissä molemmissa sukupuolissa tämä naiseus. Ja tästä on jossain vaiheessa tulossa, kun mennään sen niin pitkälle, niin sitten myöskin tällainen uuden tietoisuuden holistinen, eli moniulotteinen design-koulu, ja Kalevala on osa sitä. Ja tässä tämä uuden ajan sotka sitten lähtee lentoon, ja uusi aurinko ja uusi kuu syntyy tästä, ja uusi sampo, joka takoo yhteistä hyvää ja hyvinvointia kaikille henkisen hyvinvoinnin kautta. Ja ehkä tässä jotain totuutta on tässä sanonnassa, että valo tulee Pohjolasta. Kiitos. Tästä jatketaan. Lisää tulossa.